Moro! Lähdin kattoon kukkasia. Mennään tuonne vähän matkan päähän, missä mä tiedän, että ainakin on kieloja. Mulla on tämmönen paita ja sitten mulla on ehkä. Anto mä pistän tohon. Saanko mä näytettyä teille? Siis mulla on tämmönen lyhyt hame, jossa on pitsi helma. Ja kukserit alla, niin ei tarvi miettiä yhtään mitään. Avaimet mukana. En tiedä miten mä saisin ne. Mä tuppaan ne tuolta vyötäröstä ton timantin, niin mulla roikkuu avaimet vyötäröllä näppärästi. Sitten mulla on juoma mukana. Teepä täällä taida kauheasti jano tulla. Aurinko ei paista eikä auringonpaistetta tälle päivälle luvattukaan. Huomiselle on luvattu aurinkoa ja 18. Josko huomenna polkisin kylälle. Tänään oli vähän semmoinen ajatus, että menisin, mutta sitten kun kattelin tuossa ikkunasta ulos ja kun tuulettelin, niin en mä. Mutta katsotaan muuttuuko mieli. Mutta tosiaan, tuonne vähän matkan päähän kävellään, niin siellä pitäisi olla kieloja. Mä kävin ihan ihmeelliset mun kielojen kanssa. Mä en silloin tajunnut leikata niistä pätkääkään, kun mä menin kotiin. Kun siitä nyt ei ihan hirveä aika ollut, kun mä olin ne poiminut. Pistin ne veteen. Osa alkoi niistä kuivuun. Ja eilen mä menin sitten, kun mä katsoin, että jaha, osa oli kuivu. Mulla oli muuten eilen ne pikkuset nutturat tossa, niin mun on hiukset vähän tämmöiset, kun mä harjasin ne. Ja niissä on spreivahaa eiliseltä. Eikö toissa päivältä, koska eiliseltä. Niin. Jees, niin mitä mä nyt olin kertomassa niistä kieloista? Anteeksi, kun juttu hyppii. Oi, ihana, tuossa on sireenejä. Violettia sireenejä. Niin. Ne kielot, mä menin sit eilen leikkaan, että jos uuden pinnan, että jos se auttaisi, niin oli kaikki kuolleita tänään. Sen näköisiä, että heitä merät menee. Vaihdoin vedenkin eilen niille, mutta ei se mitään. Haetaan uusia kieloja ja katsotaan miten käy. En tiedä, oliko se vika siinä, että mä en silloin heti leikannut niitä vai mikä. Mutta tämmöstä en ole hortonomi. Joo, nämä hiukset ei nyt olekaan ihan niin hieno kuin mä ajattelin. Mä näytin, kun mä otin ne pois, ne pikkunettyrät, kun oli tuo ylhäällä. Mä näytin ihan tuolta muumien noidalta, kun oli sillä samalla lailla pystyssä, kun sillä on ne nutturat tuo. Hiukset oli samalla lailla pystyssä, että olisi tietysti voinut jättääkin. Täällä hiipparoida ja hokee liirum laarum lissalassa tilulilulaa. Tämmöstä. Mutta tonne on, no tonne nyt mikään matka. Mä mietinkin, että menenkö pyörällä. Sitten mä että etkä mene, että puhut videoon. Samalla. Hiljasta. Meillä on aina hiljasta tällä kylällä. Että sinänsä kiva. Mitään meikkiä en pistänyt, rasvaa naamaa. Ja toi on siis toi Flow Cosmetics on se firma. Ja mun täytyy katsoa sitä nimeä sitten. Merkata jonkun videon boksiin. Pistäisinkö nyt tämän boksiin, jos muistan, niin sitä voidetta ja sen tietoja vähän ja hintaa. Niin se kun tosiaan vähentää noita maksaläikkejä, se on vaalentanut mun maksaläikkää tässä. Ja mulle ei ole tullut uusia. Mulla on aiempina kesinä tullut, mulla on muun muassa tonne tullut. Ja et on tullut niin kuin maksaläikkiä auringosta. Ja mutta tää on niin kuin estänyt niitä tulemasta. Olen tyytyväinen. Juonteita, niin sanottuja ryppyjä. Mä en tiedä, onko mun juonteet vähentynyt, onko kuinka kiinteyttänyt kasvoja. Mä en osaa sanoa sitä. Ehkä sit kun mä otan sen kuvan ja vertaan siihen ennen kuvaan. Se täytyy nyt tällä viikolla hoitaa se. Mutta mä ajattelin loppuviikkoon odottaa, että tulisi enemmän noita päiviä käyttää. Ja tietysti käytän ton pullon kyllä loppuun. On
mopo ja auto, vau. Wow. Liikennettä. Niin käytän ton pullon kyllä loppuun. Ja on hirmu tyytyväinen, että noita maksalääkkiä ei oo. Nyt se on kyllä ihan huippu. Huippu, ettei niitä ole tullu. Että vaikka muutosta en kasvoista löytäskään, niin siihen on niinku tyytyväinen jo pelkästään siihen. Ja sitten toinen on se, että ei tarvi laittaa seerumia. Siinä on se seerumikin. Ja sitä voi käyttää myös yövoiteena. Ja mä oon sitä tosiaan pyrkinyt käyttämään aamuin illoin. Että aina välillä se ilta on unohtunut. Mutta enemmän on kuitenkin niin kuin niitä päiviä, kun on molempina vuorokauden aikoina laittanut. Että ne on ihan satunnaisia ne unohdukset. Jep, me kävellään nyt tää meitin kylän läpi, niin sanotun keskustan läpi. Ja mennään tosta sitten tommoselle yksityistielle. Ja sekin jatkuu ennen isolle tielle, mutta sitten tuossa muutama vuosi sitten niin se pistettiin umpeen takaisin lain, että siitä ei autoilla enää pääse. Mutta sinne mennään. Mä en muista, mun mielestä ne oli alkupäässä nekin. Toivottavasti. Oho. Joo, melkein kylmä kädessä, kun mulla on kylmä tölkki, niin melkein liian viile. Ja no juomaa piti ottaa mukaan. Ei, kyllähän sitä tässä juoda voisikin. Mut tosiaan, niin uusia kieloja katsomaan. Ja mikä täällä on nyt niitten kukinta, kun siitä on noin viikko. Viikko, kun noi oli silloin ihan nupussa. Oho. Joo, mulla on nyt tämmöstä mustaa ja valkoista vaan. Kun mä en oikein tiedä, että minkä värisen muun paidan mä laittasin tän hameen kanssa, niin pistin tämän. Ja sitten mulla on muistaakseni Oriflameiltä nämä korvikset. Nää jos haluaa pelkästään, että on toi pikkurinkula, mikä on tuo korvalehden lähellä, niin tän saa tän roikkuvan osan pois, eli nää kaksi isompaa rengasta. Jos haluaa pitää vaan tuollaisen pikkurenkaan korvassa. Nämä on siis napit. Tappikiinnityksellä. Niin pystyy sillainkin. Mä ajattelin, että ne on ihan kivat nekko. Musta ja valkoista rouvalla. Mulla on toi hame ollut hirmu kauan. Ja täällä on jollain kanoja. Kukko siellä huutelee. Ihana. Niin ollut tosi kauan tää hame. Ja mulla on toi vyötärö ilmeisesti säilynyt aika lailla samankokoisena, vaikka laihtuu. Mut sitten justiin noi makkarat on pienentynyt. Että mä oon aina pystynyt tätä kyllä käyttämään tätä hametta. Ja se on ollut vyötäröltä niinku semmonen hyvän kokonen. Että, ja mahtunut päälle siis. Oi, hoho. Kyllä on ihana, kun on rauhallista, eikä tuule isommin. Tuolla jossain on tänne kanat, joku tuolla oli jotain häkkirakennelmaa, niin siellä ne varmaan oli. Oh. Ohoho. Täällä on peuroja paljon täällä päin. Peuroja ja kauriita. Niitä pikkusia. Niin niitä näkee välillä ihan päivälläkin. Jossain seisoskelemassa. Koiria kun on vienyt joskus aikanaan, niin on kyllä saanut karjua perään, kun on tuo menty jossain syrjässä ja koira irti, että takaisin sait lähes sen peuran perään.
Kaipa joo. Tässäpä onko... Onko noin kielonlehti? Eikö toi ole joku ihan muu kuin kielo? Jos on joku muu, sillä on jotain roikkuvia valkoisia. Mikä on tämä? Saanko mä näytettyä teille? Tämmönen. No näytän. Tommosia roikkuvia. En tiedä, sainko kunnolla näytettyä. Jänskä. Jänskä. Oho. Ei ollut kuitenkaan kialoja ne. En tiedä, onko niitä kielajastettua myöhemmin? Kävelinkö suotta? No, liikunta tekee hyvää. Edes vähän liikkua. Täällä vähän vilponen sillä lailla, en mä nyt palele täällä, mutta kylmä tölkki kädessä ei ole hyvä homma. Ei ainakaan niinku semmonen, että jee. Niinku helteellä on ihana. Ihana kylmä tölkki, mutta no, ei täällä nyt sillain kylmä. Hyvä minä, juon kyllä oikein mallikkaasti. Mutta ihan olisi voinut jonkun neuleen laittaa. Tai jonkun kuitenkin kevyen takin tuohon semmoisen. Ymmärrätte kyllä, ei mitään ulkotakkia, vaan joku semmoinen muu. Mut ei mitään, katsellaan tässä nyt, löydetäänkö me kieloja. Oh. Tuossa muuten lähellä, mistä mä noita kukkia näytin, niin siinä on ollut noita kanttareilla ja aina välillä. Mutta kun mä en tiedä, kun siinä on kuitenkin menee tie ihan vieressä. On ne Vesilahdelle päin. Niin en tiedä, että onko ne sitten kuin puhtaita. Ei tossa kyllä ihan älytöntä liikennettä on, mutta... Mutta toisaalta mitäpä sitä miettimään, kun en mä mitään sieniä edes syö. Oho. Onhan täällä kaikenmoisia kukkia, joita nyt en mä tiedä. Nyt ei jaksa innostaa mikään kukat mihinkäs suuntaan. Jos kattelen yhtä mökkiä, joka yksi tuttu, niin se on monta vuotta sitten, että olisiko siitä 4-5 vuotta, niin siihen on mökki noussut. Ja onko toi nyt sitten jonkinlainen ulkorakennus, mikä on nousemassa. Ei ole vielä muuttanut ilmeisesti tuohon mökkiinkään. Se nousee hitaasti. Mä en tiedä, mua ei huvita kyllä tonne kävellä, kun mä en muista, että onko niitä kieloja. Se nyt on ihan sama, nyt jäätiin ilman kieloja. Ei oikein nyt innosta täällä tämmöisessä harmaassa kävellä. Mutta ei mitään, tuli lähettyä ulos. Kierrätyspöntöt meillä ei ole vieläkään käytössä. Mä mietinkin tuossa lähteessä, että pitäisikö katsoa metallit ja lasit, mutta mä jätin ne kotiin. Sanon mä ne sitten viety, ei siinä ole montaakaan askelta. Nyt tulee nyt mentyä vähän tässä ja teille höpöteltyä. Juu, ne tenavat tulee nyt sitten näillä näkymin perjantaina. Kauheita intoa niillä ei nyt ole, kun on lomaa, niin musta tuntuu, että ne ei niinku sillain ole niinku tänne hinkumassa, kun on siellä kotona sitä vapaata olemista. Että ei tarvi kouluun nousta eikä mitään, mutta kyllä ne nyt saa jaksaa mummulaan tulla. Ja mennään joku päivä kattoon sitten niiden kanssa se uimaranta. Ja sinne nyt ainakin se pari kilsaa. Täytyisi varmaan yrittää katsoa, että löytyykö se ihan tuolta kartalta, että pystyisi kattoon sen etäisyyden. Mutta ei sinne hirveätä matkaa. Niin. Eipä siinä, jos sinne sitten tulisi niiden kanssa aina tepsuteltua. Joo.
Joo, ruuat tulee olemaan lapsilla vähän tyysiä. Nuudelia mulla on kaapissa, eli nuudeli, pizzat, hampurilaiset, makkara, niillä mennään. Elleivät sitten sano jotain muuta, että mitä olisi kiva, että mummu tekisi. Hugo oli tuossa toivonut, oli kuulemma kauan puhunut sitä, että kun hänellä on syntymäpäivä, niin hän haluaa ruuaksi makaronia ja jauhelihaa. Doris naurikin, että se onkin semmoinen harvinainen herkku, mitä heillä ei paljon syödä. Niin. Hugo sai sitten semmoisen kalliin ruuan. Ja Ronjalta tuli kuva. Ronja oli ostanut lahjarahoillansa muun muassa semmoisen koiran, jolla oli kantokoppa. Semmoinen muovinen kantokoppa ja sitten jotain lääkäritarvikkeita. Voi eläinlääkäriä sitten leikkiä ja hoidella koiraansa. Semmoisen oli hommannut. Ja Hugonostoksista ei vie tie, kun toi on kans noin yrittää aina Emma ja Doris sanoa noille lapsille, että vaikka sitä rahaa on, niin ei osteta väkisi. Ostetaan semmoista, mitä halutaan. Tossa on kieloja, mutta kun se on jonkun käsittääkseni noitten pihaa. Hei, nyt mä muistan, että tossa nuorisoseuran talon pihassa jossain on kans ollut kieloja, jonka ohi mä menin. Katsotaan. Joo, en mä kenenkään pihasta mene poimit. Mä poimin tosta äsken noita teidän kielot, että kiitos kovasti. Joo. Täällä on kyllä ihania. Jokut pitää pihojensa. Siis niin, tässäkin on niin ihana piha. Tossa on laitettu niin kuin, ja tosi nättiä ja niin kuin, just tämmöistä oikein laitettua ja paneuduttu niin kuin tohon pihaan. On tosi semmoinen kotosan näköinen ja sitten tässä on tämmöinen koivu. Osaankohan mä näyttää, siellä roikkuu noita linnunpönttöjä. Ja tää on ollut niin kuin aiemminkin mun mielestä noita pönttöjä, että ne on tossa ollut. Mä en tiedä sitten, kuin täällä rivitalossa sitten asustelee lintuja, mutta kyllä kai. Ne on tosiaan, näillä on ainakin tässä tosi niin kuin ihana laitettu piha. Ja niin kuin näkee, että on, en mä tiedä onko, niin se, jos oikein sanon, niin että on aikaa laitettu ton pihan laittoon. Musta se on kiva. Ja just tommonen ei niin moderni. No kun talokin on niin kuin tommonen perinteinen. Tietysti noin modernimmat, niin niihin on tietysti se pihakin sitten modernimman näköinen. Mutta joo. Mä tykkäisin, jos mä asuisin asuisin maalla, syrjässä. Mulla olisi varmaan hirsitalo. Miten jotenkin musta tuntuu, että toi on niinku tos, mä en tiedä. Hyvä se on, kun se maalla. Hirsitalo. Just niinku semmonen. Semmosesta tykkäisin, mutta kyllä mulle kelpaa toi kerrostalo asuminenkin tolla, mitä tossa nyt asustelen. Tuolla on vielä valkovuokkoja, onkohan täällä kieloja? Siis mä kävelin äsken niin onnellisena näitten kielojen ohi. Mä oon kattellut tänne ollenkaan. Onhan tässä vaikka kuinka. Nyt mua ei huvita poimia niitä, mutta kai mä voisin poimia ja sitten palata. Ottakaa hetki. No ne. Tässä uudet kielot. Toivotaan, että nää nyt aukeaa kunnolla. Eikä tässä on kyllä aukinaisia. Ei vaikka. Joo. En pysty haistamaan, kun on nenä nyt jotenkin tukossa. Ärsyttävää. Miten tuo tukka näyttää niin kuin jotenkin tyhmälle? Olkoon nyt. Anna ne olla. Mutta muutama kielo nyt ja nää laitan nyt sinne vaasiin ja en tee nyt näille yhtään mitään. Jep, tässä nuorisoseuran talon pihassa me käytiin usein Jekun kanssa leikkimässä. Ja
ihan täällä päin on kävelty sitten. Herra kukko siellä huutelee. Ihan. Ai ai. Kyllä kesä vaan on hienoa aikaa. Mut sitten tuossa mietin, että niin. Sen teen kuulla juhannus ja sitten on enää heinäkuu ja sitten elokuussa jo lapset menee kouluun. Hei ihan oikeesti Tarja, eläkkö päivän kerrallaan? Vaikka nyt on jo 6. kesäkuuta, niin silti tätä kuuta on vielä jäljellä. Ja nyt alkaa tulen tiettäkö kylmä. Se neule olisi ollut kyllä kova sana. Pieni tuuli. Niin yritän kyllä tässä nyt mennä vähän vähemmän kerrallaan, että mietiskele, voi ei. Tässä on semmoinen talo, missä on perhantilaispoikia 2. Muistaakseni toisella on, toinen on pitkäkarvainen ja toinen lyhytkarvainen. On vähän eri ikäisiä, että ei ole ihan samanikäisiä. Ja mä en muista mikä sen toisen nimi, mutta se ensimmäinen, olisiko se pitkäkarvainen, Sakari Kuosmanen. Ja ihmisesti Sakariksi tästä kutsutaan, on varmaan miksikä, mutta Sakari Kuosmanenhan on kuullut. Ja oho, kyllä toi sireeni kukkii hienosti nyt ja tuoksuu, missä vaan niitä on, niin kyllä ihana tuoksu. Oh. Hyvä mieli. Toi kun saa itsensä vähän repästyä, niin kuin tuossa mä istuin sängyllä ja tää päivä, no ei viili, menee polkee ja ei paista aurinkoja. Sitten mä rupesin miettimään näitä kieloja ja yhtäkkiä vaan sitten päätin, että no niin, nyt rouva vaatteet päällä, hoppa. Ja tässä sitä nyt ollaan ja hyvä mieli. Kyllä se, että lähtee edes vähän pihalle, niin on hyvä. Et ei kannata suorittaa. Mulla tuppaa oleen semmonen, että mä vähän suoritan. Mutta yritän sitä karsia justiin, että ei se matkan määrä, vaan se, että oot lähtenyt. Ja just niin kuin vähän kävi semmoinen pelko mielessä tuosta pyöräilystä, että entä jos se jää nyt kesällä. Mutta ei se jää. Että kyllä mä aion tässä liikkua pyörällä. Että ei se ole sitä, että kun Emma kyytii kauppaa ja muuten ei liikuta. Kyllä, kyllä pitää liikkua. Ja eikä se nyt, mä en ole sinne uimaan päässyt, niin mitä sitten? En ole päässyt, niin en ole päässyt. Siis etten ole saanut itsestäni irti. Se on nyt sitten näin. Sitten kun tulee joku semmoinen tosi helteinen tai joku muuten lämmin päivä ja tulee mentyä, niin josko siitä se sitten aukeaa. Tai sitten käyn kerran tai 2 kesän aikana uimassa, mutta jos mä muuten pääsen pihalle, niin ok, jaha, pisaroita. Et kai ruppee vettä pykästää, ei luvattu vettä. Yksi pisara tuli. En tiedä, en usko. Eikö pikkusen nyt tuntuu, mutta vedäs nyt ne pisarat takasi. Joo. Mutta just se, että vaikka on niinku tämmöisiä ajatuksia, niin ei se ole mikään huono homma, että sitten ei teekään niitä. Antaa nyt vaan mennä näin. Ja tyydytään siihen, mitä tulee tehtyä. Edes vähän liikun ja teen. Että ei vaadita itseltämme liikoja ja aseteta niitä semmoisia, että mun pitää. Sitten jos on semmoinen päivä, että ei vitsi, ei tästä tuu, mä en saa itsestäni irti, niin sitten et saa itsestäsi irti. Sitten annat armoa ja kokeilet huomenna uudelleen. Ja sama justiin toi, monella on se syöminen,
niin kuin mullakin. Että jos on kovasti surua, niin sitten niin kuin se helpottaa se herkun mättäminen, tai on helpottavinaan. Niin jos lankeet, niin ei voi mitään. Sitten taas otetaan uusi alku. Ja eikä laihduteta, vaan muutetaan elämäntapoja. Se on just se, mitä yksi mun katsoja laittokin, että elämäntapamuutos jatkuu taas. Ja sitten mä hällekin vastasin, mä en muista nimeä, anteeksi, mutta mä oon hirveän huono nimiä muistaa nykyään. Niin niin pienempiä määriä. Jos niitä sipsejä hakee, niin osta pienempi pussi. Niitähän on semikokoisia jotain tuotteita ja sitten on pikkupussia. Ja sama karkit, osta pienempi määrä. Suklaa, älä osta koko levyä. Jätski, osta jotakin yksikköjuttuja. Siis niin kuin jotain semmoista, että sitten ei ole enempää. Et yrittää niin kuin pienemmällä mennä, kun haluaa, kun tulee se, että mä haluan nyt mättää jotain naamaria. Niin yrittää siihen pienempään määrään. Minä olen siinä välillä onnistunut, välillä en. Että, mutta nämä on näitä, mitä kannattaa yrittää. Ja aina aloitat uudelleen. Älä anna periksi. Etkä ole kellekään tilivelvollinen. Jos lankeet, niin lankeet. Mitä sitten? Ja sitten kun ollaan ylipainoisia, niin kuin minäkin, niin itse läskit kannetaan. Ei olla kellekään tilivelvollisia. Sitten jos joutuu pyytämään naapureita, kavereita, että autatko mun vattaa kantaa, niin sitten pitää me katsoa peiliin, että no niin, mites me tästä mennään eteenpäin. Mutta se, että älä laihduta muiden takia. Laihduta tai muuta elämäntapoja terveellisemmiksi. Mä käytän sitä laihduta-termiä nyt aina välillä kuitenkin, mutta kun ymmärrätte kyllä, niin oman itsesi takia. Se on niinku se. Moro! Oi. Toi on toi koulu kiva, kun se on tossa lähellä. Sinnekin taisi noi lapset mennä, en tiiä. Mut sielläkin oli pari muksua tuo koululla, kattelin kauempaa. Niin noi meidän lapset, lasten lapset kun tulee, niin ne tykkää kans siellä koululla olla. Ja siellä on niinku kavereita. Ja toivottavasti löytävät sieltä hyviä kavereita, semmosia, joiden kanssa sitten pitävät yhteyttä. Joo. Rästäs oli siellä istumassa, katkasitko pihatuoliin? Noi ihana kisu, naapurin Ellu-kisu. Ootko sinä Ellu, ootko? Semmonen söpöliini. Hän on ihana, mä en tiedä näettekö te, siellä näkyy Ellu. Ellu on ihana pieni kisu. Olet. Mau mau. Tämmönen pimeä mää on. No nyt noi naapurit tietää, mutta niin ei ne sitten kauheasti reagoi siihen, kun minä tuulisen noille kissoille ja muille. Joo. Mutta semmoista, joo. Oman itsen takia kannattaa tehdä muutoksia. Jos on kipuja polvissa ja muuta, niin painoa pudottamalla, liikuntaa lisäämällä, terveellisemmin syömällä se onnistuu. Ja niinhän se on, että me lihavat ihmiset, ylipainoiset, tiedetään tasan tarkkaan, miten painoa pudotetaan. Me tiedetään kyllä kaikki nämä, että me ollaan ammattilaisia siinä. Mäkin olen siis 10 kiloja elämäni aikana pudottanut. Mä en muista, voi olla, että on enemmän ollut, mutta ihan varmaksi muistan, että 104 mun 166 pitkällä kropalla on ollut toi maksimipaino. Mut en mene sitten niinku vannoon, koska voi olla, että se on ollut isompi jossain vaiheessa, mutta mä en vaan muista.
Mutta ei mikään pikkupaino sekään. Et nyt mä oon siinä 82-83 heilunut. No mä olin 97, kun mä lähdin pudottaa tätä painoa. No ei, kuitenkin mä oon niinku kuitenkin saanut sen tänne 82-83 ja haluan tästä vielä pudottaa. Mutta helppoa se ei oo. Mutta päivä kerrallaan mennään ja katsotaan. Ja pistin muuten nyt nämä kielot tähän vaasiin. Ja toivotaan, että mä en nyt näitä katkonut enkä mitään, tuossa oli niin pieni aika. Toivotaan, että nämä nyt viihtyy tuossa. Niin tulisi vähän tuoksua tänne. Mutta tämmöistä, en mä tiedä. Nyt kato, ajatukset lähti meneen sinne tänne, ei tässä pysy enää itsekään niinku. Sitä ei ole tyytyväinen tähän tukkaan, mutta ehkä se nyt kasvaa, niin ehkä mä sitten. Onhan se kasvanut aika paljon kuitenkin. Niin rakasta ittees, tykkää itsestäs, viihdy itses kanssa. Ja hei, jos sä oot nuori ihminen, noita mun lastenlasten kavereita tai muuten nuori, niin hei, alle täysikäiset, niin ette ala mitään laihduttaan. Ja ensinnäkin siis, jos sä oot niinku semmonen ihan, niinku, että sulla vanhemmatkin sanoo, että sun ei tarvi laihduttaa ja näin, niin usko. Mutta jos on niinku oikeasti sitä reilusti sitä ylipainoa, niin tee elämäntapamuutoksia, älä laihduta, vaan muuta elämäntapoja. Just herkutteluannosten muuttaminen ja pikkusen liikunnan lisääminen, ulosmeno, tämmönen. Että ei lähdetä laihduttaa ja sitten mä en suosittele muutenkaan niinku lapsille kautta nuorille semmoista niinku semmoista laihduttamista. Eikä niistä siis laihdutuskuureista ole mitään hyötyä. Hyöty on siitä, että muuttaa niitä elämäntapojansa. Pikkuhiljaa. Yksi tapa, pari viikkoa. Sitten lisää toise. Et totut siihen sen parin viikon aikana. Tämmönen. Että älkää ruvetko laihduttaa ja niinku laihduttamalla. Siitä ei tule yhtään mitään. Laihdutuskuurit ihan siis meillä aikuisillakin, niin sä voit saada jotain pois ja sitten sä palaat siihen vanhaan. Ne on kaikki takaisin kohta. Mulla oli raskaudet hyviä laihduttajia. Mä laihduin aina, kun mä olin raskaana. Mutta se ei ole enää mahdollista. Kuustenava on valla hyvä. Mut hei! Muista, että sinä juuri siellä olet ihana ja arvokas ja ainutlaatuinen. Tykkää itsestäs. Me muut tykätään susta kans. Moikka!